Joo! Tervetuloa videon pariin! Mitä me kuvataan tänään, Iba? Tänään me kuvataan teille, minkälainen on muija, joka Future, jatka tästä. He cold. She belongs to the streets. Ja tässä videossa tulee tosi paljon rankkoja vastauksia. Mut se ei tuu meidän suusta. Ja me ei tueta ollenkaan mitä kaikki sanoo meidän videolla. Eli muistakaa te ette voi suuttua meille tosta. Mut me voidaan hyvittää tää jotenkin tekemällä muijille, minkälainen on äijä, joka belongs to the streets. Kyllä, ja muistakaa, me respektataan kaikkia naisia. Ja 5000 likeä, että me tehdään toistenpäin tää homma. Elikkä me tehdään muijille, minkälainen on äijä, joka belongs to the streets. 5K likeä me tehdään se suoraan. Mä rakastan teitä jokaista muijaa, ketä tuossa on takateessa. Tälleen. Mut hei, pitemmittä puhetta. Mennään suoraan videon pariin. Mikä sun nimi on? Emil. Mikä ikäinen sä oot? 18. Täällä, mikä sun nimi on? Leonard. It's your boy gang gang gang. Rauhoitu. Compi Stars gang gang. Mikä sun nimi on? Milan Jeff. Moncler takki, tyskeisi. Mikä sun nimi on? Blaga Flago. Flago. Yeah. Kyllä. Mikä sun nimi on? Nino. Niko. Nää nimet on hauskoja, mut ei siinä mitään. Mikä ne sä oot? 18. Kuultiinko te Nekro sano? 18. Haluaisit tietää illan kysymys? Totta kai. Minkälainen on muija, joka kuuluu kadulle? Elikkä belongs to the streets? No ei arvosta itteensä, vaan pitää itteensä niin sanotusti lutkana. Jaa. Pystyykö pitää itsensä lutkana? Siis mun mielestä nämä muijat ei pidä itsensä lutkan, vaan että jätkät No antaa jotkut niille pitää. semmoset. Pitää? No kyllä niin. Tiedätkö sä ketään kuka pitää? No kaikki TikTokit. Aloitetaan susta. Jos muija polttaa röökiä, she belongs to... Belongs to the streets. Kuuntele. Muija, jolla on yli... Oh my god. Muija, jolla on yli 800 tonni Snapchat-score. Se on belongs to the streets. Ai toi Kuva ainut. streets. Streets. Ai toi on ainut. No toi ainakin, bro. Toi on sun mielipide. Mun mielipide, se on totta kai, toi ei oo faktoja, mut silleen... Mun mielipide, yli 800 tonnia streets. Okei, I respect that. Tähän käteen. Muija, jolla on tatskat, asuu omil ja punaiset hiukset. Minkälainen muija belongs to the streets teidän mielestä? Tuu tänne, sinä. Täällä! Bro, et sä voit... Oh my god! Ota alusta. Elias, ei me aloiteta alusta. Sä sanoit mulle punaiset hiukset, tatska... Ei okei, saaks mä ottaa alusta? Okei. Minkälainen muija belongs to the streets? Muijat on prinsessi. Okei, Venä, kuuntele. Veli, minkä takia toi muija belongs to the streets? Koska sillä on likasta AF, tiiätkö? Eli jos on muijalla liikaset Air Forces, she belongs to the streets. Joo. Tää sanoo, jos muijalla on yli milliskore snapis, niin she belongs to the streets. Kaikki nää huudhutsut. Kaikki huudhutsut belongs to the streets. Kyllä. Facts, fam. Kyllä, straight up. Te kuulitte valla. Rashta. Rafael. What is your name? Hermes. Minkä ikäinen sä oot? 18. 15. 15. Minkälainen on muija, joka belongs to the streets? No, aineiden käyttäjä varmaan. Okei. Mitä muuta? Kaikki muut sallittu paitsi aineet. Vittu, jos sillä on filat, kuuluu kadulle. Filat? Kuuluu kadulle. Belongs to the streets? Okei, mitä muut? Kadulle. Mitä muut? Valkoiset farkut. Valkoiset vai? Joo, se kuuluu. Minkälainen? Niinku semmonen tight Sellainen, jeans. se yrittää flexaa perseen. Okei, belongs to the street. Entäs sun mielestä, minkälainen on muija, joka belongs to the streets? Kaikki muijat belongs to the streets. Mä annan sun slaida, veli. 18. Kyllä, okei. Entä sinä? Täysikäinen. Entä sinä? 18. Laittakaa kommentteja, jos nää ei ole teidän mielestä 18, koska mä en usko tähän juttuun. Kaikki muijat belongs to the streets. Kui nyt sillä lailla? No kun, tiedäks, joka ikinen muija voi olla sellainen kunnon nartu, joka vaan kuuluu kadulle. Mut sit joka ikinen osa niistä olla kuitenkin kivoa joskus. Sulla on pointti. Mä pääsen siihen samaan levyyn vähän
tälleen, Se mut riippuu avaa tätä juttua vähän sillä vähän enemmän. Millä tavalla kaikki muijat belongs to the streets? Tota mä haluan tietää. Jos muija käyttää nuskaa, Se käyttää, se kuuluu kaduille. se kuuluu kaduille. Onko sulla mitään muuta? No kyllä löytyy aika paljon. Se käyttää alkoholia, nuuskaa. Eli basically jos se käyttää päihteitä, she belongs to the streets. No kaikki osaa olla sillä pikkasen sillä vitun vähäilyisiä. Sellaisia tyhmiä, jotka vaan tiiäks menee imee kännis munaa tai jotain sellaista. Kaikkea tästä tyhmää shittiä. Elikkä kaikki muijat tekee tota. No jos ne tekee, sillä kaikki pystyy tekemään, mut Joka nussi joka ikistä. Muija joka nussi joka ikistä. Joka antaa vittu kaikki on mennä läpi veli, ei käy veli. Se ei voi ikinä olla tollanen veli. Mä opetan sille käytöstapeen. Mä teen siitä hyvä tytön veli. Jos joku muija on mun kaveli, mä teen siitä huoras hyvä tyttö. Eli sä waifaat hore. Ja mä teen siitä hyvä tyttö. Toi on vähän samanlainen kuin tää, mutta sellainen, joka antaa helposti kaikkea mitä löytyy. What? Kaikkea mitä löytyy. Joo, kaikki keissejä. Voit sä selittää tarkemmin veli? Sellainen muija, joka antaa helposti keissejä. Sellainen, Sellainen muija, joka hengaa vaan äijän kanssa. Sellainen muija, joka hengaa vaan äijän kanssa. Minkä takia she belongs to the streets? Sä olet nussio kaikki äijä, kela tolle äijä. Käy kaikki äijät läpi, mitä tärkeä tossa, missä on muija frendit? Muijat, jotka on Tinderissä. Muijat, ketä on Tinderissä? Minkä takia Tinder? Oot sä Tinderissä? Häh? Oot sä Tinderissä? Okei, eli säkin belong to the streets? Joo. Hyvä, että sä myönnät loppupeleissä. Tää on hyvä, respect. Tähän käteen. Se myönnät, säkin belongs to the streets. Se ei ole house party. Okei. Mikä tää house party on? Se on semmonen appi, tiedätkö? Joo. Missä tiedätkö, perus. Okei. Laita se Sitten? naama ja tälleen. Okei, sitten? Flexailee. Häe? Mitä muut? Perus käy baareis. Okei, jos muija käy baareissa, belongs to the streets. Okei, mitä muut? Jos sanotaan sun muija on muitten äijien kanssa, onko se ok? No, riippuu miltä vaan. Sillä se chillaa niitten kanssa, sanotaan vaikka siinä on 30 äijää. On se ok. On ok. Mitä? Ai se on ok? Se on ihan fine. Ihan vai? Ihan fine. Nyt läpsästä se pörissä se pam! Ihan vai? Antaa mennä. Ollaan! Tää on ollut muija, joka Tää on ollut muija, joka belongs to the streets. Sä olet mun, joka belongs to the street! Go, someone who thinks they're acting like they're a celebrity. Okay. Skinny but acting like they're thick. Okay. That one was good, yeah. Sellainen, joka viihdyttää kaikki äijä, tiedäks? Sellainen muija, joka viihdyttää kaikki äijä. Millä tavalla viihdyttää? Tiedäks? Jos muija antaa kaikille äijille huomioon, tiedäks? Eli jos muija antaa äijille huomiot, se on niinku useammalle äijälle, tiedäks? Liian monelle äijälle. Sellainen, joka on auki ympäri vuorokauden. Auki ympäri vuorokauden? 24 hours, bro. Sä voit mennä drive-thru, tiedäks? Sä voit tilaa mitä sä haluat, tiedäks? Veli, loppuvat veli, sä tilaat mitä sä haluat. Sä tilaat mitä sä haluat. Okei, mä tiedän, mä tajun mistä Venä. Mä tajun mistä puhut, bro, mä tajun hyvin. Mut jotkut katsojat ei taju mikä drive-thru ja auki tällaisia, ne ei taju teistä. Ei voi heittää tollasia, veli. Jos sengaa paljon nekrien kanssa. Kun mä en oo paikalla, mä en tiedä mitä käytiin, että nekrut on vähän horni, tietsä. Tai muut, koska mun mielestä oli vähän lame vastaus. Swedish women. Swedish girls belongs to the streets. Yeah, they belong to the streets. Why? Swedish school. No. Yes. Fuck you, I'm not in Swedish. You're in the Swedish school. To be honest, I don't really know, but if I had to, I would say Swedish or Albanian. I'm Albanian, so... Vielä nää kaverit sano tälleen, että jos muija puhuu paljon nekruille tälleen. Mä näin täällä äijä, äsken sä avas mulle se snappi, siellä oli paljon muijia. Ei missään nimessä. No haluaisit sä näyttää katsojille nopea BFistä? Ei missään nimessä, ei voi näyttää. Ei voi näyttää? Ei voi näyttää. No siellä on mun äiti, isä, sisko, tää family. Kiitos päästään asti. Tiedät mitä tehdään. Tilaa meidän kanava. Mä huomaan, että sä katsot tätä videoa ja sä et oo vieläkään tilannut meidän kanavaa. Kyllä. Ja sä odotat. Pysäytä videoa oikeesti nyt niinku tilaa. Noniin, kiitos. Kiitti tilauksesta. Ja tykkää tästä videosta, kommentoi. Venä. 5K tykkäys, niin tulee se muille. Tiedätkö, minkälainen äijä on. Muistakaa toi, älkää unohtakaa toi. Älkää unohtakaa toi. 5K liikkeen ja mitä muuta.
Follatkaa meitä IGs. Meidän IG löytyy deskistä. Ja mitä muuta? Mä nähdään sit vaikka ensi viikolla, sanotaan näin. Mä lähden vaikka tästä Keenan kävelee tonne päin. Ensi viikolla? No sanotaan näin, että me nähdään vaikka 2 viikon päästä. Tai no en mä tiedä. Joo, en mä tiedä.